Joo. Hyvää huomenta vaan täältä mun kämpiltä. Täällä on tämmöistä sinkkumiehelä tai sinkkumista. On mulla 2 akkaa lähtenyt kiitämään ja sehän on se homma, että yhden tulolla pienellä eläkkeellä tätä on pyöritettävä. Ei auta ei. Joo, eikä Kelaan voi mitään soppaa mennä hakemaan, että kämppää sais kun rahat meni terveyttä yrittäessä hoitaa nimenomaan ja muutenkin se tarttui mukin ihmiset, se meni ja perseellä ja rahat meni ja kaikki. Eli nyt mä suomeksi sanottuna niin eläkkeestä otetaan ulosotto, kun piti Hammasinlantit laittaa, nekin on vielä tuolla Vironmaalla edelleen. Kun ne pelleilee mun kipulääkkeelläkin, niin me perkele pääsee hakemaan niitä sieltä. Joo, tää on niinku sanoisiko tuommoinen mukavuusvaltio, oikein semmoinen hauska maa kaiken kaikkiaan. Noin. Monet muutkin on vähän samaa mieltä. Ei se mene aina ihan niin helposti. Ja noi naiset tuolla he esitteli perkele. Kun ne saa paria taskaa ottaa, niin ne itkee, että voi vittu, maailmanloppu on nyt käsillä. Aika paljon oli justiin sitä saada niin ulkona voi syödä, kun täältä ei voi osaa tehdä ruokaa. Justiin. Alright, mutta tämmöistä nyt vähän tästä. Otan pikkusen mökkikuvaat, näette, kun laitan kameran pois mun tästä komeasta pärsästä. Niin. Täällä aina varastautuu näin kamat vastapäät penkille, kun ei täällä ole immeisiäkään, niin samahan mihin niitä lastaa, mutta kyllä me päivän mittaan taas kaappeihin siitä, kunhan tässä vähän paremmin herää. Joo. Siinä on jääkaappi ja selkävaivassa tuolla alhaalla. Se on ihan mukava paikka, kyllä. Ja nyt kun pitää säästää vähän sähkölämmityksessäkin, no kaasut on päällä tässä kun tässä autossa meni nuo kaasusysteemit ja ne on niin perkele kallis rakentaa uusiksi. Olihan mulla toi öljylämmitin tuolla semmonen, ettei muusta ostettu, mutta se meni 3, oliko se 2 kuukautta se meni mykäksi. Mitä opimme hyvin, se kyllä pelasi ja lämmitti tämmöisellä 10 asteen pakkasella ihan yksistä aika hyvin tämän mökin. Siinä mielessä oli, mutta kun ei näitä kunnon tavaraa. Ainakin mulla oli huono tuuri sitten. Täällä on siinä on kesävesisäiliö, kun ei vittu tuonne varsinaisen säiliöön laittaa vettä kesävesi, kun talvivesisäiliö. Ei mikään paikka jäädy, niin siinä saa vähän lorkata käsiä. Semmoista kahvivettä vähän joskus. Joo. Ja siellä on nukkumapaikka sekin soki vielä, kun se on heräilty just kohta. Niin ja siellä on mun kotieläinkin jossain näkyy siellä. Semmoista se on, joo. Mennään tuon ulos vähän. Joo, onko se 2013, kun mä aloitan homman tän. Aika lailla vähän epäsäännöllisesti asumme siellä Pohjanmaalla, mutta 2013, joo. Siinä välissä asun muutaman vuoden Pohjanmaalla, mutta tää on 8, 3, 4, 5. Ei 8, vähän liioittelen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No 7 vuosi on menossa. 7 vuosi on menossa asuntoautossa. Semmoista se. Eihän tässä kun ne tietysti ne kulut tietysti, kun on tämä vanha paskakuuppa, olipa kostaa tämäkin osamaksulla, niin se on se vuokra. Se vajat 1,5 sataa. Mä oon ottanut sen niinku vuoksana sitten, että se on, niin ajattelen, niin se ei ole tunnu niin ilkeältä.
Joo, ja täällä on rompetta vähän, kun eilen värkkäin tuossa jotain. Lisää pitäisi värkätä, kun pitäisi polttoainepumppukin laitella tuolta kondikseen. Että ei nosta sitä menovettä. Täällä ollaan sitten hartaudella, mutta täällä siskon nurkilla, että pääsee pesulle ja noin poispäin kunnolla. Että talvethan mä yleensä on tässä ollut, mutta saa nähdä tulevaisuudessa menekö sitten kausipaikalla, sekin voi olla mahdollista. Siis talvella kesällähän voi ihan puskissa pyöriä pitkin Suomea. Se on hienoa hommaa, kun näkee kaiken maailman paikkoja ja uusia kyliä ja kun ajaa hissukseen, niin ihan mitä vaan näkee, kun täällä Suomesta löytää näköistä ihan jänniä juttuja ja mukavia paikkoja. Semmoista se on, mutta tässähän tää on kahvia, kun heitetty pitkin pihamaata. Justiinsa, mutta näin mennään tuossa. Nyt pysyn pystyssä, ehkä paremmin kuin nousee. Okei. Selvä, hyvää päivänjatkoa kaikille. Moikka.